Mitä sinä haluaisit tehdä, kun sota loppuu? Soittaa pianoa. Piirtää. Taiteilija. Mitä vaan löytää joku ihminen elämässä? Mun oli sellainen sodassa. Joku Lotta vai? Come like you into concentration camps. Lappaperia. Ei se ole vain lappaperia, se on atomipommi. You're into art. Maybe. What do you have? This is outstanding. Have you published this in Finland? It would be easier to publish this in the Vatican. Kaikkea pitäisi nähdä. Mä en ole mikään vapaustaisteri. Tämä joku pieni näyttely tai... Amerikka. Niin. Tässä ja valotaan Amerikka munkin puolesta. Kuulit sä, että me ollaan perustettu oma moottoripyöräkerho? Ilman moottoripyöriä. You're gorgeous. Can I draw you? Tom of Finland. I'm Doug. Of California. Hello. These men are moved by you, Tom. Sir, it's an honor. These are your men. You make these different boys feel special. Beautiful. You're about to go to prison for this. Aren't you afraid? Children of beautiful Mother Nature. Young men, old couples, straight and gay, all yearning to love. Smile. That's a mighty nice uniform you're wearing, sir. Thank you.